tuu meidän kanssa ränkkään yhdessä HK-makkaroita. Ekana meillä on camping. Täältä menee aika usein nuotiolla. Laitetaanko 4? Laitetaan 4. Seuraavaksi tuli poprilli. En kyllä paljon itse käytä, mutta oiskohan 7? Joo. Ai. Aitonakki napsahtaa ainakin mukavasti. Ja näitä tulee syötyä paljon vappuna. 3. Seuraavaksi tuli Carlos Maakarit-sarjasta, mitkä on muuten 10 V tänä vuonna. Se on kyllä hyvä makkara. Tullut monta kertaa syötyä. Mä tykkään kans. 2 vai 5? Laitetaan 2. Oi, Maakarit Livornon Luiki raakamakkara. Tää tehdään muuten täällä Forssassa. Tää on kyllä meidän mielestä varmaan 1. Kyllä, selkeä 1. Popsin pikkuprinssi. Nää on kyllä kivoja lasten kanssa. Oisko 6? Mennään 6. Kapannossi chili sulatejuusto. Nää on muuten 50 V tänä vuonna. Ja en oo maistanut tätä makkaraa, onko sä? Mä oon maistanut. Mun mielestä tää on kyllä ihan hyvä. Oisko 5? Mennään 5. Popsi grillinakki. Ai, meillä on enää 8-10 jäljellä. Laitetaan 9. Joo. Kapannossi originaali. Tää on kyllä pakko saada toi 8. Niin, oltais laitettu ylemmäksi, mutta ei voi mitään. Auts! Nyt tuli sininen lenkki. No, se menee 10, mutta siitä saa kyllä ihan parhaat makkaraperunat. Näin on. Moikka! Moi moi!